Pelataan kaksi sarjaa kasipalloa. Minä itse taas molempien pelaajien roolissa. Pelaaja yksi aloittaa. Ei mene yhtään palloa pussiin, joten pelaaja kaksi jatkaa. Väri on vapaa. Pelaaja kaksi pohtii, eli minä. Pohdin tässä, että kummat värit ottaisin. Yksiväriset vai kaksiväriset? Päädyin sitten ottamaan yksiväriset. Eli pelaajalla kaksi on yksiväriset pallot. Tähän asti mennyt ihan mukavasti. Seuraavaksi vähän tuollaista pitkää palloa kulmaan. Ja se kolistelee aika paljon pussin suuta, mutta sinne se vain menee. Seuraavaksi pitäisi päästä pelaamaan tuolta violetilta sitten tuolle vihreälle, ja sehän ei ainakaan pelaaja kakkosen taidolla ole ihan itsestäänselvyys. Aika keskinkertainen lyönti. Pussitus onnistuu kyllä. Päälleveto jää vajaaksi pahasti. Vihreä ei näy ollenkaan, niin täytyy vallien kautta yrittää. Kahden vallin kautta aika reilu ohilyönti. Joten lyöntivuoro siirtyy pelaajalle yksi ja hänellä on käsipallo, koska pelaaja kaksi teki virheen. Ei osunut palloon ollenkaan, omaan palloon. Hetken siinä pohdiskelee, että miten lähtisin bussittamaan noita kaksivärisiä. Siitä se purkaminen lähtee liikkeelle. Totesin tässä, että tänne vasempaan alakulmaan oli vähän suora tuo lyönti. Hankala saada kunnon päällevetoa, niin lyönkin sitten tuonne oikeaan yläkulmaan palloa. Nyt tänne vasempaan alakulmaan tuli sitten vähän enemmän leikkuuta. Siitä on mukavampi pelata seuraavalle. Thank you.
Siinä oli sellainen päälleveto, että pelattiin vähän kummallekin jäljellä olevalle pallolle. Oli hyvä paikka pelata noin. Mutta sitten keskelle seuraava oli kuitenkin valintani. Ja viimeisenä tuolta päädystä pallo pussiin ja sitten pitäisi päästä mustalle, että mustan pystyy pussittamaan. Ei täydellisesti, mutta kyllähän musta tuosta on pussitettavissa. Ja sinnehän se kulmaan menee. Pelaaja yksi vei voiton. Toinen erä. Pelaaja kaksi aloittaa. Ei mene palloja pussiin, joten vuoro siirtyy pelaajalle yksi. Nyt mietiskelen tässä, kun tuolla vasemman alakulman edessä on tuo kaksivärinen pallo pahasti tukkeena, mutta sitä ei pysty lyömään suoraan. Siinä on palloja tiellä. Mietin, että mitä tässä nyt sitten tekisi, kummat värit ottaisin. Sitä tulikin pohdittua tässä ihan hyvä tovi, mutta sitten ajattelin sellaista hurjaa temppua, että kyyditän tuon pallon tuolta alakulmasta pussiin lyömällä tuota yksiväristä, joka sitten osuu raidalliseen, joka sitten kolhaisee pallon pussiin tuolta kulman edestä. Koska väri oli vapaa, niin sain lyödä yksiväristä. Mutta kuitenkin maalata kaksivärisen. Eli pelaajalla yksi on nyt kaksiväriset pallot. Mutta sitten tulee yksi maailman helpoimmista ohilyönneistä. Joten lyöntivuoro siirtyy pelaajalle kaksi, jolla on yksiväriset pallot. Siitä stopparilla pallo kulmaan. Sinisen kakkosen päälle. Ykköselle on siinä vähän takaa maskia. Nyt tuolle keltaiselle pallolle. Niinpä päätän lyödä sitten vihreää kulmaan. Seuraavaksi ykkönen
kulmaan. Siinä on pieni rypäs tuossa mustan ympärillä. Sitä olisi kiva vähän purkaa, mutta ei tule osumaan siihen. Se oli hakusessa, mutta ei tullut osumaan. Tai no, nyt tuli ihan pieni osuma tuolta vallista, mutta täysin riittämätön. Ei kunnon osumaa, joten taitaa olla turvalyönnin paikka. Vähän turhan kova oli tuo turvalyönti. Vuoro siirtyy pelaajalle 1. Taisi jäädä päälleveto tässä pikkasen vajaaksi väärän puolen leikkuuta tuohon keskelle, kun yrittää pussittaa. Väärän puolen leikkuuta tarkoittaa sitä, että valkoinen ajautuu kauemmaksi seuraavasta kohdepallosta. Pussitus onnistuu hyvin. Siinä onnistunut lyönti myöskin. Nyt tarvitaan taas hyvä päälleveto. Keskelle pallo auki, mutta miten siitä mustalle, alajengalla kenties. Mutta lyönti menee ohi. Vuoro siirtyy pelaajalle 2. Siinä olisi todella ohut lyönti kulmaan. Se on tosi pieni hipsu, joten sitä on pakko lyödä aika lujaa. Mutta lyöntihän onnistuu ja päälle vetokin on, mitä mainioin. Se oli vähän suora kuitenkin tuo lyönti, ihan lähelle mustaa siitä ei ainakaan meikäläinen päässyt. Mutta kohtuulliselle paikalle kuitenkin. Ja näin musta kulmaan ja pelaaja 2 voitti tämän erän. Tässä pelit tällä kertaa. Seuraavaan kertaan. Moikka!